Tervetuloa tänne Annan talon yhteensä puutarhalle 2020 virtuaalisesti. Tämä on nyt meidän neljäs video tällä keväällä. Ja viime kerrallahan me päästiin jo vähän muokkaamaan maata tuolla pellolla, tuolla pihalla, kylväksiä ja istuksia varten. Ja tänään mennään sinne kylvämään. Ennen sitä voidaan todeta, että edelleen täällä nämä meidän ensimmäisillä kerroilla kylvämät ja koulimat taimet kasvaa ihan hyvin. Osa on viety jo sinne ulos karaistumaan, tottumaan tuohon viileämpään ilmanalaan. Ja sitten on kylvetty sitten sen jälkeen uusia tilalle. Eli esimerkiksi kurpitsat ja kurkut ja maissit ja tämmöiset on nyt kylvetty ja itäneet täällä sisällä. Mutta tänään tosiaan teemana kylvä ulos. Ja nyt on hyvä tässä kohtaa tehdä ero siinä, että mikä on kylvämistä ja mikä on istuttamista. Me ei istuteta porkkanan siemeniä tai mangolin siemeniä, naurin siemeniä, herneitä ja niin edelleen. Me kylvetään niitä. Eli siemenet kylvetään, sitten tämmöiset valmiit taimet istutetaan, mutta se ei ole vielä tämän päivän asia. Tänään kylvetään ulos. Siihen me tullaan tarvitsemaan paitsi noin siemenet, niin keskeisenä tekijänä meillä on täällä tämmöistä lankaa, narua ja tällaisia tikkuja, koska me halutaan saada ne meidän kylvökset siellä ulkona suoriin riveihin ja selkeän kokoisiin penkkeihin. Mutta mennään sinne ulos tekemään tätä kaikkea. Meillä on aika hyvät kylvöolosuhteet täällä nyt. Maa on aika kostea. Jos se olisi kuivaa, niin olisi ollut hyvä ehkä kastella se ennen kylvöä. Ja sitten myös pitää huoli siitä, että se ei ihan pääse kuivahtamaan sen kylvön jälkeen. Toki sitten vaan itäminen tapahtuu sen verran hitaammin, jos ei sadetta ole ja maa on kuivaa. Porkkanan siemen itää parikin viikkoa, että ei kannata huolestua, jos siellä ei ihan heti ala näkyä. Toi meidän herne, sen pitäisi jo viikon päästä kyllä ruveta pilkistämään sieltä. No niin, eli tämä alue, mitä mä ajattelin kylvää tänään, me on mitattu sillä, että se on 6 metriä pitkä suurin piirtein, ja tehtiin tähän tämmöisillä mittatikkuilla, mitkä on 60 sentin pituisia, niin tehdään selvisiä penkkejä tähän näin, ja kunkin penkin väliin tulee sitten hoitokäytävä. Jotta me saadaan sitten merkattua nämä tänne, niin vedetään ne tämmöisellä narulla. Narut kaikkien penkkien sivuille, niin sitten tiedetään, missä on penkki ja missä on käytävä. Se on keskeinen juttu täällä puutarhassa, että näillä käytävillä keskeltä on merkitty ja tulee penkkiväliset käytävät, niin näillä käytävillä kävellään, penkkiin ei koskaan astuta. Se on se päätärkein juttu, prinsiippi täällä puutarhassa. Muokattua maata ei tiivistetä, vaan käytävillä käydään, eli kävellään. Nyt me merkataan nämä penkit tästä narulla näin. Kullakin siemenellä, kullakin kasvilla on oma kylvövälinsä, kuinka tiheeseen se, toisaalta se taimiväli, kuinka tiheeseen se ne kasvit tulee siinä rivissä, ja toisaalta riviväli, kuinka lähekkäin ne sit voi kasvaa. Ja siitä tietysti siitä kertoo toki niiden siementen koko. Toki kertoo myös vähän se, että jos mietitään, että minkä kokoinen siitä kasvista tulee, jos me tiedetään, minkä kokoinen siitä tulee, niin se voi miettiä, että miten ne mahtuu kasvamaan. Tässä on nyt 2 esimerkkitapausta. Meillä on toisaalta porkkana ja toisaalta herne. Tähän tulisi nämä herneet.
vedettiin tähän kolme tämmöstä linjanarua. Toi porkkanahan on hyvin pieni siemen, se kylvetään käytännössä siihen maan pintaan ja sitten vähän tasotellaan maata siihen päälle. Tämä herne me halutaan saada sitten sinne pikkasen syvempään. Ja voi ajatella, että suurin piirtein 2-3 kertaa sen siemenen leveys tai paksuus, niin olisi se, minkä verran se sitten sinne tulee maan sisään. Eli voi ajatella, että tämän herneen kohdalla, että tökkää tuollaisen ensimmäiseen niveleen saakka sormesta tökkää sen sisään ja sitten tipauttaa sen herneen sinne. Tai sitten voidaan vetää sinne maahan semmoinen vako, matala oja, jonne ne sitten tiputellaan. Tää on täällä puutarhassa tää vaaksa, mikä on suurin piirtein joku 15 senttiä, niin se on aika hyvä mitta, niin ei tarvi koko ajan jollain mittanauhalla mittailla näitä hommia. Se näyttää tältä. Nää siemenet tosiaan, nää on todella pieniä, niin jos me yritettäisiin laittaa, tai jos me yritetään laittaa ne sellaisella välillä, että niitä on tällä 15 sentin matkalla vaan 4. Totta kai se on mahdollista, mutta siinä saa olla aika tarkka sorminen. Toisaalta, kun tämä porkkana itää, se itää aika hitaasti ja sen taimi on hyvin pieni ja hento hyvin pitkään. Eli jos ne on kylvetty tällä tavalla näin tarkasti, tämä 4-5 porkkanan siementä tänne 15 sentin suurin piirtein matkalle, niin ennen kuin ne itää, niin tässä on ehtinyt itää jo aika moni muu oheiskasvi, niin kutsuttu rikkaruoho, jotka myös kasvaa paljon nopeammin kuin nämä porkkanan siemenet. Eli ne saattaa sinne helposti hautautua. Sen takia on ihan ok kylvää vähän reippaamista porkkanan siementä, mutta nehän ei tule sitten mahtumaan, kaikki nämä porkkanat ei tule mahtumaan tässä kasvamaan, vaan meidän täytyy sitten kesällä niitä sieltä vähän harventaa. Mutta silloinhan me saadaan itse asiassa kivoja pikkuporkkanoita sitten kesällä syötäväksi. Helposti nimittäin tämmöisen pienen siemenen kanssa käy niin, että se tästä tulee ripoteltua ihan liikaa. Ja siinä taas ei ole mitään järkeä, koska silloin ne ei mahdu kasvamaan. Tämä on hyvä pitää mielessä, kun kylvää, että minkä kokoinen siitä kasvista on tulossa, miten ne mahtuu, millaisella välillä, mikä se on se taimiväli ja toisaalta mikä sitten voisi olla se riviväli. Että jos tässä on nyt porkkanoita taas, niin lähin, missä se seuraava rivi voi olla, niin on suurin piirtein ehkä tuommoinen 10 sentin, vajaan 10 sentin päässä, niin sitten ne mahtuu sitten kasvamaan siinä. Vedetään porkkanalle kanssa tälleen molemmin puolin narua, niin vedetään tällä haravan päällä tuommoinen, ei liian syvä, mutta tämmöinen vaon tapainen. Hei hei! Eli tänään meillä on aiheena avomaan kylvö, ja siihen avomaan kylvöön liittyy mittaamista ja suunnittelua. Ja oikeastaan tuolla puutarhassa ulkona niin se paras mittaväline on oma keho. Ja nyt tänään sen takia mä ajattelin, että me vähän harjoitellaan sitä, että miten me voidaan sitä mittaamista tehdä. Ja sitten myöskin, että miten se mittaaminen voisi olla ihan kivaa oikeastaan. Eli nyt mä oon teipannut tähän tällaisen alueen, tähän lattiaan. Ja nyt sä voisit siellä kotona kysyä, että jos sä saisit tehdä kanssa vaikka tämän olohuoneen lattiaan, vaikka tällaisen alueen vähäksi aikaa. Ja tässä on nyt sillä tavalla, että tässä on, mä oon laittanut teipin palasia tähän aina 50 sentin, eli puolen metrin välein. Eli tämmönen
tällainen väli on aina 50 senttiä eli 0,5 metriä. Ja nyt jos sä laitat jalat siihen teippien päälle, niin tosiaan tää on se 0,5 metriä. Ja nyt niin kuin sä huomaat, niin tää on semmonen niin kuin, sellainen leveähkö askel, mutta tää on vielä tämmönen, että tää on aika niin kuin helppo ottaa. Eli tämmönen ainakin mun jalkojen pituudella, niin tämmönen 50 senttiä menee ihan vielä ilman, että tarvii tehdä oikeastaan sen ihmeempää työtä sen eteen. Eli tämmönen olisi se 50 senttiä. Ja sitten tietysti sitten kun me laitetaan jalat näin, niin sitten olisi 1 metri. Eli sillä lailla, että tuohon jää tämmönen yksi teipin väli tuohon väliin. Eli tää olisi se 1 metri. Ja nyt tää on semmoinen, että tässä joutuukin jo sit vähän, että kun sä teet tätä 1 metriä mittaa, niin siinä sä joudutkin jo sitten vähän tekemään vähän enemmän töitä siellä jaloilla. Ja joudut ottaa semmoisen kunnollisen, oikein leveän askeleen. Ja tässä kun sä otat tätä leveätä askelta, niin sitten laita polvia koukkuun ja lantiota alas, niin sit sun on helpompi siellä siirtää painoa. Eli polvia koukkuun, lantiota alas, niin sitten sujuu helpommin. Ja sitten, no yksi mitta, mikä on kanssa ihan hyödyllinen siellä puutarhassa, niin on tämmöinen jalan mitta, yksi jalka. Ja tietysti tämä nyt kanssa riippuu vähän siitä, että minkä kokoinen jalka, minkä pituiset jalat sulla on. Mutta mulla on hyvin pieni jalka, niin sitten mulla menee tähän, niin kuin, tähän 50 senttiin, niin menee vähän yli 2 kertaa tämä jalka. Mutta sitten me voitaisiin oikeastaan mitata, että kuinka paljon menee tälle 2 metrin alueelle. Eli tähän menisi, mulla menee 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Niin 9 kertaa menee tuollainen jalan mitta tälle matkalle. Ja sitten, no tuossa äsken sanoinkin, että tämä on tosiaan 2 metriä. Ja se 2 metriä, sitten jos me haluttaisiin liikkua se 2 metriä yhdellä kerralla, niin sen voisi tehdä vaikka tällaisella hauskalla tämmöisellä matalalla loikalla. Eli kurotat ensin jalalla, kädet maahan ja sitten askel perässä. Eli pitkä askel, kädet maahan ja sitten vaihdat askelten paikkaa siellä alhaalla. Ja no sitten yksi semmoinen siellä puutarhassa hyödyllinen mittayksikkö on kanssa vaaksa. Ja vaaksa on, se on niin kuin peukalon ja etusormen välissä, tämmöinen pituus on niin kuin vaaksan mitta. Ja tässä meidän tässä tanssialueella, niin katsotaan, että kuinka monta kertaa vaaksa menisi sitten tämän 2 metrin alueelle. Eli jos me aloitetaan tuosta noin, niin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tämmöistä mun vaaksaa menisi tälle 2 metrin alueelle. Okei, eli kerrataan siellä, eli meillä on 0,5 metriä. Sitten meillä oli se metri, mikä oli tämmöinen vähän pidempi, ja 2 metriä, ja sitten vaaksa, näin, hyvä. Nyt mä laitan vähän musiikkia, ja voitaisiin vähän kokeilla, että miten me saataisiin tässä vähän tässä liikuttua ja tanssittua näiden meidän mittayksiköiden kanssa. Voitte tehdä mun perässä matkia vähän samaa, mitä mä teen, mutta sitten voit myös keksiä ihan sun omia juttuja myös. Okei, eli sitten lähtee.